Hyvää päivää, murmelini. Muruseni, rakkaahani. Mitäs? Mitäs muuta teille kuuluu näin lauantai-illalla? Joo, just menisin sanoa teille, että aurinko ei paista, mutta paista tuolta. Tuolta näköjään. Tuolta. Joo. Nätti ilma. Vähän tuulee. Mutta ei se minun haittaa. Sopivan lämmintä on ja äitteiloksi. Hei, se pitää muuten teidän näyttää. Se. Mä oon tehnyt miten hyvällä se on. Vitu idiotit on työntänneet sinne. Toivottavasti huomenna nostorita ottaa näikkä kyytti. Mutta pieni hetki. Joo, se oli sen verran pieni hetki, että piti saada tuukikisen kanssa auki. Minäpä toivotan kaikille oikein mukavaa päivän jatkoa ja moikkaa.